Mikä on maailman kaunein ääni? Näin kun maaseudulla eletään, niin voisi olettaa, että se olisi linnunlaulu tai vanha Valmetin säksätys, mutta mulle se on kuitenkin se hetki, ennen kuin kapellimestari tulee sinfoniaorkesterin eteen ja on viritysäänten kakofonia. Siihen sisältyy kaikki se jännitys, että kohta ollaan jonkun suuren mukana menemässä eteenpäin. Mä kävin oppikouluni 60-luvulla, mutta musiikkiin ei kyllä sen ajan normiopetuksessa saanut mitään kontaktia. Jos ei ollut jotain omaa lähtökohtaa tai pohjaa asiaan, niin ainakin kaikki klassiseen musaan viittaava tuntui tosi tylsältä. Musiikkitunnit tiivistyi siihen kohokohtaan vuodessa, jolloin piti luokan edessä kertoa, miten jänis istui maassa, ja sehän piti tehdä sitten laulamalla. Olisiko kannattanut tehdä se itse asiassa räppäämällä, mutta se ei juolahtanut silloin mieleen. Tänä vuonna mä täytän 75 ja ystäväni Mikko 80. Molempien suhde taiteisiin ja musiikkiin erityisesti on muuttunut ja niiden haltuunotosta on tullut semmoinen välttämätön osa päiväistä eloa. Mikkohan ottaa kaiken irti Kotojärvestään melomalla, pyöräilee metsissä, soitti trumpettia, mutta vaihtoi juuri klarinettia ja harjoittelee sitä. Sen lisäksi mies kirjoittaa runoja, proosaa, muotoilee puusta, kaikenlaista, tekee videota eli ottaa maailmaa haltuun. Tämä Raina onkin meidän kannustus kaikenlaiseen kapinointiin ja aktivismiin suhteessa kaikkiin taiteisiin. En siis pärjännyt laulussa eikä musiikkinäytöllä mulle mitään osaa ennen kuin lukiossa kaverini, joka soitti pianoa, lainasi mulle klassisia LP-levyjä. Mä innostuin silloin tosissani orkesterimusiikista. Rockipuoli taas ei koskaan vetänyt puoleensa. Beethoven, Sostakovich, Mahler, Brahms, Tsaikka ynnä muut tuli kavereiksi ja tutuiksi, mutta todellinen koukutus tapahtui, kun mä kuuntelin Sibeliuksen 4. sinfonia ensimmäisen kerran. Karajan ja berliniläiset vastasi siitä sillä kertaa ja levyhyllyssä on nyt ehkä 10 eri tulkintaa tästä teoksesta, joka on mulle henkisesti rakkaan ja tärkein. Aluksi ihan kuuntelu oli tietty passiivista sohvan nurkassa istuskelua, mutta pikkuhiljaa mä tajusin, että kokemus voisi olla myös aktiivinen ja hyvinkin fyysinen. Monet ryhtyy tässä kohtaa tanssimaan, mutta mä en ole tanssimiehiä. Kapellimestarien johtamisen seuraaminen on musta ollut aina hyvin koukuttavaa ja sitä hauska katsella. Kapellimestarit tanssii käsillään ja ton toimen yhteys musiikki rupesi avautumaan. Mä en silti koskaan ryhtynyt opiskelemaan teoriaa tai kokeilemaan mitään instrumenttia. Olen kai aina pelännyt, että lumous haihtuisi, kun mä huomasin, että ei kuitenkaan lahjattomana osaisi mitään. Ja oikeastihan on selvää, ettei mulla musiikin kohdalla mitään tekoa olekaan, joten mä olen kieltänyt koko kysymyksen ja mennyt oikotietä suoraan asiaan. Ilman lupaa ja lisenssiä rupesin vispaamaan stereoiden edessä kaikkea, mikä hyvältä kuulosti. Ja aika nopeasti mä tajusin, että tätä kautta voi mennä satasella sisään kaikkiin hienoihin teoksiin. Avainsana on keskittyminen. Abstrakti asia tuntui mielekkäältä ja toi ja tuo edelleen suuren tyydytyksen. Tämä heiluminenhan ei edellytä mitään yleisöä, mutta joskus täytyy testata itseään ja jos musiikkiin halukas ystävä sattuu paikalle, niin mulla saattaa olla partituuri edessä. Mutta sillä hämäys toimii vain hetken, koska sivuja siinä ei tarvitse tosiaan kääntää. Kyseessä on ex-vaimoni vinoillessaan antama taskupartituuri Mozartin Jupiter-sinfoniaan. Teoksesta riippumatta se kelpaa tarkoitukseen, koska enemmän sitä mitään ymmärrä. Rakas Kaisa-vaimoni ei kyllä ole minkäänlaisia nuottoja eteen kantanut, että usein tulee sen sijaan käskytys vaikka tiskaamaan ja se tulee yleensä just kun joku teosluoma viimeinen minuutti on meneillään. Mulla on suuri nautinto katsella eri kapellimestarien työskentelyä. Toisten konduktöörien katselu on miellyttävämpää seurata kuin joidenkin toisten. Kleiber nuoremman Appadon tai Bernsteinin seuraaminen vie täydellisesti mukana. Mä saatan vaikka Radion sinfoniaorkesterin konserttia televisiosta katsoessa syöksyä suinpäin mukaan johtamaan ja mennä suinpäin siihen juttuun mukaan niin kuin täysillä.
Tämä fyysinen mukaanmeno on muuten yksi syy, miksi mulle käy mainiosti paremmin olla konsertissa omassa kotona. Ja sen vuoksi täytyy olla myös muutama äänite hyllyssä valittavaksi, milloin mieli tekee. Mulle myös levyn, LP:n tai CD:n fyysisyys on olennaista. Kukaan ei muuten estä, vaikka johtaisi kamarimusiikkia. Jousikvartetti ei voi mitään, vaikka sivullinen menee stereoiden eteen heilumaan. Olen ajatellut, että tämä kotoperäinen toiminta on klassisen ilmakitaran ja kiinalaisen taitsiin yhdistelmä. Eihän orkesteri edessä olemisesta muutenkaan synny mitään ääntä. Tämä on ehdottomasti terapeuttista ja turhat paineet poistavaa toimintaa. Kaikki oikeat muusikothan joskus huvittelee kotonaan johtamalla levyltä, mutta musta kuka tahansa on siihen oikeutettu ilman lisenssiäkin. Jos kerran minäkin pystyn sen verran tekemään sitä, että se on niinku hauskaa. Idea on tietty, että musiikkiin ei voi vaikuttaa. Hyvä niin. Se kuulostaa aina mainiolta, mutta kartalla pitää pysyä, jotta hommassa on järkeä ja sitä saa huvia. On oikeasti oltava jonkun verran motivaatiota omaksua teos, koska pitää tietää, mitä kulman takana on jo tulossa.